Hei, tänään tehdään roposesta tomaattikastiketta. Katsotaan miltä se maistuu. Lähdetään maistelee. Ok, tää droppas mulle. Ite rap kuninkaalle. Roposen pelien mukaan 1 000 000 katselukertaa. Joo, Roponen joku James Bond. Tilaaji niin, et kerma uppoo. Videolaatu 0. Ei Roponen videolla osaa olla. Roposen kanava laatu 0. Opetakon hattua nostat mulle. Kannattako enää tehdä Roposen tullia, kun et osaa enää edes leipopullia? Tää, nyt hyppää, toinen meistä messiin hyppää. Roponen solmussa, haaravelit koukussa, päivänloiste koulussa. Roponen solmussa, sano eikä sitä enää. Tää droppaa nyt tähän päivään. Roponen, mikä mieli? Mulla hyvä. Joo. Et osaa pelaa Among Usia, pistit sabotaasin väärälle puolelle ja joku meni emergencylle. Et osaa tappaa, kun venttäsit jonkun tyypin Morrasit jonkun tyypin edessä, kiroilet niin, että kannattais pestä suu vedessä. Kun katson sun keltaisia hapaita tulee mulle paineisia. Wow. Meniks hiljaiseksi? Ei hätää, tai jatkuu vielä. Roponen, miten jätkä häviää mulle rap-batlessat, ei Roposen kustannuksesta tomaattikastiketta. Roponen, joku halonen, ainakin sen sukunlainen, niin kiireinen ja sellainen samanlainen kuin joku hirulainen. Pelkää päästä, näkee, ei oikeesti, hei se niime. Rap kuninkaan eteen, kuulin sun liian nopeat askeleet, kun rupasit iske. Mulla kissa, sulla muija, mulla koira, sulla kilpikkoon, ainakin raha löytyy, mut elämää ei. Meitse kun Ari sano hei, oot tyytyväinen hirulainen. Tää loppuu nyt.